pitkä kesä mun tulee. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne vaalitehtaalle. Kuin tämmösiä tilalla. Tässä vaiheessa Nuha Reiman tulossa maaliin. Ja loppuaika 34.07. Thank you.
toiseksi sarjassa H65. Päästä kärkeen. 30-50 on käytetty ja siinä on numero 460. Mä luin. Niin tulee se oja. Mä luin tota. Sitten ei oikein tässä.